Hei, olen Tanja Risikko ja haen Suomen purjehdus- ja veneily ry:n puheenjohtajaksi. Liiton toiminta on monipuolista. Liitto edistää samaan aikaan huippu-urheilua, lasten ja nuorten harrastustoimintaa ja kaikenikäisten ihmisten hyvinvointia. Tästä syystä mä pidän liiton toimintaa erityisen mielekkäänä ja puheenjohtajan tehtävä kiinnostaa. Liitto saisi puheenjohtajan, joka on tavoitteellinen, vuorovaikutteinen ja sitkeä. Olen myös tottunut toimimaan erilaisissa, moninaisissa ja moniäänisissä verkostoissa ja pystyn toimimaan niissä johdonmukaisesti. Liiton tärkeimmät tehtävät on varmistaa lajin jatkuvuus ja tukea seuroja niiden toiminnassa. Liitto toimii hyvin muuttuvassa toimintaympäristössä, samoin kuin seurat. Kilpailemme resursseista muiden toimijoiden, muiden järjestöjen kanssa ja seurat kilpailevat ihmisten vapaa-ajasta. Jotta meillä on jatkossakin edellytykset toimia ja tukea seuroja, meidän on lisättävä proaktiivista vaikuttamistyötämme, meidän on lisättävä näkyvyyttämme ja meidän on rakennettava kumppanuuksia. Liitto on onnistunut pitkäjänteisesti edistämään sekä huippu-urheilua, seuratoimintaa että harrasteliikuntaa. Pystymme tähän jatkossakin. Liiton painopisteet tehdään yhdessä. Yhteiskuntasuhteet ovat olleet osa työtäni tavalla tai toisella koko työurani ajan. Tein myös vaikuttamistyötä päätyökseni järjestökentällä usean vuoden ajan. Talousosaamista on kertynyt erilaisista yritysten ja yhteisöjen hallitustehtävistä, mutta erityisesti johtaessani 8 vuoden ajan yliopistoyksikköä, jonka rahoituksesta 40% tuli tulosperusteisesti rahoitusmallin kautta ja 60% erilaisten hankkeiden, varainhankinnan ja kumppanuuksien kautta. Urheilujohtamista tunnen. Oma urheilutaustani on nuoruusvuosilta. En katso kuitenkaan olevani siinä asiantuntija, vaan katson, että liiton hallituksen tärkein tehtävä tällä saralla on hankkia paras mahdollinen käytettävissä oleva osaaminen. Hej, jag heter Tanja Risikko. Jag är styrelsemedlem i SBF och också tidigare kommodor i Gammal Karleby segelförening. Segling och båtsport Finland är ett mångsidigt förbund. Det finns knappast ett annat förbund som på samma sätt främjar toppidrott, aktivitet för barn och välbefinnande av människor av alla ålder. Samtidigt vi tar hand om miljön och säkerhet. Mångsidighet är vår styrka. SBF har alla förutsättningar att vara framgångsrik också i framtiden. Men det händer inte automatiskt. Därför måste vi öka synlighet, vi måste vara proaktiva och vi måste skapa nya partnerskap. Och framför allt, vi måste komma närmare våra medlemmar.